tähän asti suurimpaan maailmannäyttelyyn. Ilmoittautuneita kissoja on 23 maasta, 1100 kappaletta ja edustavat suurinta osaa FIFEn hyväksymistä roduista. 21 tuomaria on kutsuttu tänne arvostelemaan näitä kissavalioita. For a successful event. Minulla on suuri ilo ja kunnia Helsingin kaupungin ja erityisesti ylipormestari Eeva-Riitta Siitosen puolesta toivottaa kaikki näyttelyn osanottajat tervetulleeksi. Niin kuin tiedämme, Suomella on hyvä kansainvälinen maine erinäköisten tapahtumien järjestämisestä, on se sitten kissanäyttelyä, messuja, konferenssia. Tasavallan presidentti Tarja Halonen on lähettänyt tervehdyksensä tälle näyttelylle. Tehän tiedätte, että hänellä on 2 kissaa ja hän on niistä hyvin kiinnostunut ja hän on halunnut muistaa teitä. Ja to present our judges. Aika monesta eri maasta tulevat arvioimaan meidän hienot kissamme. Leslie Van Grips, Tanskasta, from Denmark. Hanna Jensen, Ruotsista. Mrs. Jensen, from Sweden. Dorte Fogg, Tanskasta. Mrs. Fogg, from Denmark. Albert Kurkowski, Puolasta. Mr. Kurkowski from Poland. Jitka Kitlerova, Tsekeistä. Mrs. Kitlerova from Tsekkiä. Hans Lindberg, Ruotsista. Mr. Lindberg from Sweden. Gianfranco Mantovani, Italiasta. Mr. Mantovani from Italy. Lena Nordström, Ruotsista. Mrs. Nordström from Sweden. Mario Ottino, Italiasta. Mr. Ottino from Italy. Erik Reyes, FIFEn puheenjohtaja Tsekeistä. Mr. Reyes, the FIFA president, and of course he's from Czechia, at least at the moment. Janik Renault, Ranskasta. Mrs. Renault from France. Glenn Sjöblom, Ruotsista. Mr. Sjöblom from Sweden. Anette Sjödin, Ruotsista. FIFEn varapuheenjohtaja. Mrs. Sjödin, the vice president in FIFA from Sweden. Lena Sundberg, Ruotsista. Mrs. Sundberg from Sweden. Raymond Setre, Norjasta. Mr. Setre from Norway. Alva Udin, FIFEn kunniapuheenjohtaja Ruotsista. Mrs. Udin, the honorary president in FIFA, and she is from Sweden, as you all know.
Anne Veland Norjasta. This is Veland from Norway. And that's all. Tässä kaikki. Ryhdytään töihin. Paljon onnea teille ihan jokaiselle. Arvoisa yleisö, ladies and gentlemen, Lauos on president of Finland. Tuomo Kotola, tuletko tänne sihteeristöön? Tuomo? Tuolla sisääntuloaula eli pääsisäänkäynnin yläpuolella on tänään agility-kisa, johon otetaan ilmoittautumisia vastaan kello 1 mennessä. Eli jos kissasi pitää agilitystä, niin kilpailemaan pääsee tuossa Nordenskiöldin kadun puoleisen aulan yläkerrassa. Kaikki kiinnostuneet sinne heti vaan ilmoittautumaan. Tänään on ensimmäinen välierä kello 2. Ja toinen välierä kello 4. Loppukilpailu käydään huomenna kello 3. There is an agility competition in the second floor in the main when you come in from the main entrance. Part of agility. Kissa on nimeltään Eurooppa Premier, Eurooppa Champion, Melbourne 93, 95, 97. Feo J. Täppi Nemei, omistaja Kalle ja Esko Saamies Pirokista. Melbourne is Feo J. Täppi Nemei, omistaja Kalle ja Esko Saamies Piro. Congratulations! Ja nämä kissat ovat. These cats are the juniors, 96. Annette Schönidin ehdokas on nelosryhmän Maile Kuhn, numerolla 101.